Moi moi! Moi! Olisi tämmöisiä kuvalevy-uutisia tänään, että kävit tuolla verkkokauppakomissa hakemassa tämmöisen itsellesi. Meille. No lähinnä ehkä sulle kuitenkin. Meille. Joo. No siinä on nyt jo niin paljon dataa mahtuu, että kyllä ehkä siihen menee molempien kamat jo. Meneekö kaikki tuupivideot? En tiedä. En mä niistä tiedä, mutta ainakin olennaisimmat. No niin, olennaisimmat. Eli siis varmuuskopiointilevy koneelle ja USB-C:tä on ja 2 teraa on ja Lasie on valmistaja ja Lasie juuri siksi, että se on tunnetusti hyvin Mac-yhteen sopiva, että perinteisesti jo, voisiko viimeisen 20 vuoden ajan, niin Mac-käyttäjät ovat suosineet Lasietä niin varmuuskopiointivehkeissä ja taitaa, että Lasie taisi niitä kaiken maailman chip-levyjä ja muitakin asemia valmistaa joskus. Ja sitten tuli vaan semmoinen, tuossa huomattiin, että tässä tulee kuukausi Creative Cloudia, mutta sulla nyt on koneessa noin melkein kaikki Adoben appsit, mutta mulla on joku Photoshop ja sitten tuota, mä ajattelin, että jos olisi kokeillutkin sitä Adobe Premierea, kun tota, mä sillä vaan satasen Elementsillä editoin. Mutta joo, täällähän näitä speksejä on, että monenmoisia, ja joku varmuuskopiosoftakin tulee mukana. Ne on yleensä näissä ihan kamalia käyttää. Siis mä en ymmärrä, miten voi varmuuskopio-ohjelman tehdä niin vaikeaksi, kun se näillä joillain valmistajilla on. Joo, ja kaapeli tässä tuli kanssa mukana. Joo, ei siis tässä tulee ilmeisesti tavallinen USB-3-kaapelikin mukana. Mutta tota, avataan ja katsotaan, mitä paketti pitää sisällään. Joo, on siinä USB-3-kaapelikin. Siellä oli jotain lippulappusia ja katsotaan, tää oli joku 117 grammaa tämä. Yllättävän pieni tämä oli, mä jotenkin ajattelin, että se olisi joo. Mulla oli siellä kohdalla ne johdot. Joo, eli tämmönen pieni ja sievä. Joo, ja siellä on tosiaan tota, se on USB-C molemmissa päissä ja sitten toinen, missä on toi tavallinen USB. Joo, eli sininen USB. Ja tuolla C-llähän niin toi USB-C-johto, niin se oli niin kuin Thunderbolt 3 ja USB-C yhteen sopiva, eli sillä saa tota, pitit liikkumaan sitten kovaa. Et joo, katsotaan, oliko siellä jotain valoja jossain. Siinä jossain kuvassa oli, että olisikohan toi joku LED-valo, mikä siinä jollain, että se on. Ja sitten täällä oli, miksi täällä edessä mitään LEDejä? Ei näy muuta kuin toi ei logo. Ei näy muuta kuin toi yksi. Joo, lyödään tulille ja katsotaan. Okei, siinähän se on ja tota, siinä vähän vilkutteli tuon valkoista lediä ja nyt se sammu. Ja tota, tuo johto oli tosi napakka. Okei, se on vähän tuommoinen niin hieman halpiksen oloinen. Se on vähän semmoinen, jotkut johdot on. Olen pitänyt laadukkaamman olosiakin johtoja kädessäni, mutta hyvin suojatulta se vaikuttaa. Ja sitten, mikä oli plussaa, niin noi tosiaan niin kuin napsahti tuonne kiinni noi liittimet. Ja joissakin noi USB-C on semmoisia tosi hötköjä. Ne heiluu ja tulee semmoinen tunne, että niissä ei ole kunnon kontaktia. Etenkin jo, jos on semmoisia tuota USB-hubeja, mitkä jakaa niin kuin, tai jotain näytön, niin kuin tuota näyttökaapeliin tai muuhun tämmöiseen kiinni venemiä, niin ne on aina semmoisia vähän hepposen olosia. No sävy ei ole ihan sama kuin tuo MacBook Proon sävy, että se on hieman vaaleampi. Se on varmaan vieläkin sitäkin vaaleampi, kun tästähän on se vaaleamman harmaa. Aa, niin tämä on nyt se tumma. Niin se on, joo. Mutta se voi olla, että se on siltinkin pikkusen vielä ihan piirun verran vaaleampi kuin sekään. Muotoilu ei ole silleen pyöristetty, vaan se on tuommoinen timangimainen, mutta alumiinia se on, niin se vaikuttaa kyllä ihan käyttöä kestävältä. Joo. Lasiellahan on semmoinen tota, kumipinnalla ympyröity semmoinen, että sen vaikka pudottaa maahankin, niin mitä valokuvaajat käyttää reissussa tosi paljon, niin, niin semmoinen malli löytyy kyllä. Mutta siinä se nyt sitten rumpsuttelee ja varmaan laitetaan tota illaksi varmuuskopioimaan sitten valokuvia ja videoita ja muuta. Jep. Näin. Ja jos tulee jotain kysymyksiä mieleen tai on joku mielipide tähän tai tiedät jonkun, mikä on hyvä systeemi, niin tota, kommentoi ihmeessä. Joo. Kyllä mä niitäkin kattelin, kun oli tämmöisiä pieniä alumiinikehikoita, no niin kuin puolet tästä kooltaan, maksu 60 ehkä. Ja sitten sinne olisi mennyt se MVNE-levy,
eli se mitä näihin PC-siin emolevyihin laitetaan ja kannettaviin kiinni, tämmöinen supernopea levy sisällä, että, mutta semmoisen paketti olisi terätavun koossakin ollut ehkä 200 sitten, ja se olisi pitänyt ruuvailla sinne itse sisälle. Mutta USB-C-hän sai semmoisia kiinni. Joo. Joo. Mutta ei me tästä enempää osata sanoa. Mm. Moi moi! Moi moi!